kädestä. Toinen oli Tiina Taavitsanen, Helsingin kisaveikot 420. Siinä teki ennätyksessä. Kolmas Vanessa Vandi, Vaasa IS 410. Ja sama oli järjestys viime vuonna, nyt oli vaan tuotaso hivenen korkeampi. Eli paras kotimaisen voimin käyty kilpailu tähän saakka naisten sarjassa. Ja sitten tuo Pentti Nikulan kiertopalkinto. Minna Nikkanen sai nyt kolmannen voittonsa, kolmannen kiinnityksen tähän kiertopalkintoon. Ja saa sen sääntöjen mukaan omaksi omaan palkintokauppiinsa.